Hakulan hammaslääkäriasema on perustettu vuonna 1985 ja tällä porukalla me tultiin tähän 2000-luvun alussa. Kipinä yrittäjyyteen alkoi halusta saada toteuttaa omia arvojani hammaslääkärinä. Sanoisin, että se onnistuu parhaiten tämmöisessä pienessä ja rauhallisessa ympäristössä. Voin kuunnella potilaitani herkällä korvalla ja vastata heidän tarpeisiinsa yksilöllisesti. Meidän brändi Hammasharmonia on syntynyt mun omasta traumaattisesta kokemuksesta terveydenhuollossa 2000-luvun alussa. Siitä kokemuksesta voimaantuneena päätin, että meidän potilaiden ei tarvitse koskaan tuntea pelkoa, turvattomuutta, vaan kohtaamme kokonaisvaltaisesti. Meillä on kodinomaiset, ihanan viihtyisät tilat täällä ja näillä kaikilla keinoilla me halutaan rauhoittaa ja luoda semmoista rauhaa. Tervetuloa tutustumaan meidän viihtyisään vastaanottoomme.